Hirvii. Hampaaton läski on niin maistamassa täällä nyt Pirkka hillospulia. Niin, kokeillaanpas. Mitäs tämä Pirkka hillospuli maistuu? Mitäs tuosta lusikka rumaan käteen? No tuoksuu ihan ok. Kaivetaanpas sieltä muutaman hillospulia ja pistetään käkättimeen. Ihan tämmösiä ne perinteisen hyviä hillospuleja. Tämmönen pieni makeuskin tässä ja totta kai tuossa toi etiikkakin maistuu. Hyrpätäänpäs vähän etiikalientä. Ihan niin maukasta sekin on. Ne on ihan tämmönen perus hyvä hillospuli, niin annetaan arvosanaksi 3,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni Jussin isetea. Hyppy. Noi, mukavas päiväs. Se on moro.